yhden joukosen sulasta. Yhden värttinä murusta. Yhden villan karvasta. Yhden otrasen jyvästä. Kirjokannen kirjailet. Hyvää keskikesää ja tervetuloa kuuntelemaan Tietäjä-podcastia, jossa me pohditaan, mitä kaikkea hyvää opittavaa meillä olisi Itämeren suomalaisilta esivanhemmiltamme. Minä olen Miska Käppi. Ja minun nimeni on Laura Foon. Ja tänään me jatkamme meidän vuoden joka viime jaksossa saatiin hyvin käyntiin. No Laura, mikäs vuoden aika nyt on? No, täh, linnut laulaa, aurinko paistaa, taitaa piolla kesä. Kyllä, ja tänään me nauhoitetaan ulkona ja tuossa naapurin päiväkodin äänet varmaan kuuluu hyvin ja naapurin metsän linnun laulu. Eli ihan kun ollaan keskikesän ö, sykkeessä, niin sieltä taustalta saattaa vähän kuulua sellaisiakin ääniä. Joo, siis kesä ja elämä suurimmillaan, niin täältä kuuluu elämän ääniä. Mitäs Miska sun keskikesään kuuluu? Joo, kyllähän se taitaa olla suoranainen maan tapa, että kun kesä alkaa hyvällä, niin arki, asumukset, kaupungit ja betonit jätetään taakse ja suunnataan metsiin ja mökeille. Ja sinnehän minäkin olen matkalla heti huomenna. Lähden Saimaalle saareen ahtisaarelaisena elelemään. Niin, sinne sitten savuja katselemaan. Mm -hmm. um, joo, kyllähän se tuntuu, että juhannuksessa niin jokaisella on, jos ei, vaikka ei pääsisi edes kaupungista katoamaan, niin silti se on jossain muodossa tai toisessa niin se semmoinen ö, kukoistava luonto ja, ja tällainen justiinsa linnunlaulu ja juhannuskoivut ja ja sitten tietysti juhannussauna. Nämä on tällaisia, musta tuntuu, että mitkä on jokaiselle semmoisia tavallaan niitä keskikesän merkkejä. Epäilemättä. Ja kyllä toi niinku keskikesän juhlan tärkeys on yhä meillä. Vaikka aina joutuu vähän noloissaan sanomaan, kun vaikkapa balttilaisten kanssa puhutaan, että Suomessa ei enää juhlita juhannusta oikeana päivänä, vaan me laitetaan se aina viikonlopulle, mikä me nyt menee lähimmäksi sitä ja näin. että on, on meillä jo siteet alkanut katkeilemaan, mutta kyllä tuo juhannus on yhä tärkeä juttu, varsinkin miten nähdään perhettä ja ystäviä, mitä aina vaivaudutaan kokoontumaan yhteen. Ja just joku kertoo, että hänellä on joihinkin ihmisiin semmoinen suhde, että jouluna ja juhannuksena laitetaan se kirja tai sähköposti, että, että hyvää joulua ja hyvää juhannusta. Eli ne on yhä ne vastakkaiset juhlat, eli talvipäivän seisauksen joulu ja kesäpäivän seisauksen juhannus. Ne hallitsevat kalendaarijuhlat. On, ja kyllähän siis niin kuin ihan yleisesti meidän yhteiskunta, niin joulu ja juhannus jaksottaa hmm. sitä meidän niin kuin menoa. Eli ikään kuin jouluna kaikki katoaa sinne omiin pikkukoppeihinsa ja käpertyy perheensä kanssa. Ja sitten juhannuksena kaikki taas häippäsee kaupungista ja painelee tuolla pitkin rantoja ja metsiä. Ja silloin taas usein isolla porukalla ja yhdessä. Kyllä. Mutta kyllä se tälleen siinä menee se jännä sellainen niin kuin, tavallaan, että joulu katkaisee pelin poikki ja kääntyy se, se ikään kuin uusi lehti ja juhannus tekee ihan saman. Hmm. Se on ikään kuin semmoinen kesänmerkki, se nollaa sen tilanteen ja siitä alkaa monella ihan konkreettisesti alkaa vaikka kesäloma. Just näin. No meidän pitäisi sitten nostaa jotain esiin tästä Itämeren suomalaista keskikesän juhlinnasta ja mä luulen, että hyvä portti siihen olisi vähän käsitellä tätä vuoden kiertoa laajemmin ja kaivaa se keskikesän symbolinen merkitys ennen kuin me lähdetään niitä symboleita katsomaan. Joo. Mä tota, itse vielä, kun tässä nyt joulusta ja juhannuksesta puhuttiin, niin mun mielestä on hauska tämä sanonta, että jouluna aurinko kääntyy isännän puolelle ja sitten juhannuksena aurinko kääntyy rengin puolelle. Tai jotain tollaista se sanonta. Kutakuinkin on. Joo, miten sä ymmärrät No mä ymmärrän sen äh, noin vähän niin kuin tuossa puhuttiin justiinsa, että se on sellainen ikään kuin nämä niin kuin vastaparit. Mm. Ja äh, joulu ja juhannus kuuluu sellaiseen auringon kierron justiinsa näihin tällaisiin niin ääripisteisiin. Niin, Toinen Eikä. on kello 12 ja toinen kello 6. No, Eks juurikin niin? näin. Kyllä. Joo. Ja se kuitenkin se semmoinen auringon kierto, on se sitten vuoden kierto tai ihan toi meidän kellotaulu, <laughs> niin tota, se on meille se semmoinen aika tuttu, ö, konkreettisesti meidän elämää jaksottava sykli. Kyllä. Ja ihan, jos katsotaan vaikka monelle tuttua kristillistä perinnettä, niin nämä ääripäät sielläkin hauskasti esitetään sillä lailla, että kun meillä on tämä talvipäivän seisaus, niin tietysti Jeesus syntyy kolme päivää sen jälkeen. Ja sitten kun meillä on kesäpäivän seisaus, niin Johannes Kastaja syntyy kolme päivää sen jälkeen. Ja sitten ne vähän niin kuin, silloin kun toinen syntyy, toinen kuolee, kun toinen syntyy, toinen kuolee ja näin se vuoden sykli, sykli menee sielläkin. Ja tämä on nähtävissä monessa kulttuurissa ja tämä syntymä ja kuoleman teema on myös osa tätä. Kun luonto puhkeaa ikään kuin suurimpaan kukkaansa, niin juhannuksesta eteenpäin valoa alkaakin olla vähän vähemmän. Eli symbolisesti siinä alkaa myös tämä ikään kuin tämän päivän tai valon tai kesän symbolin kuolema. Ja se on osa tätä keskikesän juhlintaa. Joo, näinhän se on. ja Itse asiassa tämä on semmonen, mikä on itseäni pohdituttanut paljon. Mm. Koska tavallaan äh, meidän juhannuksen vietossa on niin sellainen elämänmeininki. Mm. Ja sitten taas joulun vietossa on niin sellainen ikään kuin vähän sellainen käpertymisen ja, ja rauhan. Ja se on ollut mun mielestä aika jännä juttu, että periaatteessa kuitenkin jouluna, jos sitten lähdetään tätä vaikka äh, auringon kautta miettimään, mm. kun kuitenkin silloin talvipäivän seisauksena niin on se hetki, kun aurinko ikään kuin nousee, syntyy mm. ja sitten nyt juhannuksenahan taas, tai kesäpäivän seisauksena niin aurinko kuolee mm. tai ikään kuin se Kuitenkin on se hetki, jolloin lähdetään sitten sinne pimeyden puolelle mm. ja valon määrä rupeaa vähenemään. Mitä sä oot mieltä, että minkä takia näitä vietetään tällä lailla? Et, äh, minkä, minkä takia tota, nämä tällaiset ikään kuin se, että on tällainen auringon, äh, tai sanotaan se pimeyden ja valon? termeillä. Mm. Eli tämä keskikesän juhla, jolloin ö, valo on suurimmillaan, mutta ikään kuin se, se tota, valon kuolema tapahtuu. Jaa. Ja silloinhan sitä juhlitaan sellaisena hyvin niin kuin valoisana juhlana. Jaa. Niin tätä, tätä mä oon itse miettinyt, että se on mun mielestä jotenkin, tai itse ainakin pitkään mielsin keskikesän hyvinkin täysin vaan sellaiseksi niin kuin elämän ja valon juhlaksi ja sitten kuitenkin siihen itse asiassa liittyy hyvin voimakkaasti esimerkiksi ää, vaikkapa kun miettii juhannuskoivuja mm. ja koivuhan on semmoinen oikein yltäkylläinen ja niin kuin hyvin elämän puu mutta sitten siihen kun sä vaikka keräät ne koivun oksat niin ne lakastuu tosi nopeesti mm. ja siihen liittyy tällaista ää, tällaista justiinsa elämän ja kuoleman tavallaan ää, miten mä sanoisin kolikon molemmat puolet. Joo, toi kolikon molemmat puolet kuvaa sitä hyvin ja tämähän on se suuri viisaus, mikä näillä viisausperinteillä on, että nämä vastakohdat on aina vuorovaikutuksessa ja sitten jos me mietitään vaikka keskikesän juhlan juhlintaa, niin mun mielestä me juhlitaan siinä kaiken elämän suurinta kukoistusta. Eli siinä juhlassa, että me oikeasti juhlitaan kukoistusta, mutta siihen juhlaan sisältyy se, että mitä se tarkoittaa tälle kukoistukselle se, että se saavuttaa huippunsa. Se tarkoittaa kuolemaa. Eli kun se on saavuttanut huippunsa, alkaa se hiipuminen ja, ja tavallaan ne sisältää sitten toisensa. Ja sitten kun me tullaan jouluna ja me juhlitaan, me ollaan tavallaan keskellä pimeyttä ja me juhlitaan sitä, että uusi sykli käynnistyy, mutta keskikesällä me ollaan keskellä valoa. Ja emme en, en oikeastaan voi sanoa, että me juhlittaisi sitä mm. valon kuolemaa. Ehkä me vaan tunnustetaan se, että se tapahtuu. Kyllä kyllä, ainakin, mitä mulle tulee tältä Itämeren suomalaista perinteestä mm. läpi, niin ei sitä kuolemaa siinä juhlita, vaan se enemmänkin vaan sisällytetään siihen, koska se kuuluu siihen. Mm. Ja äm, yksi, mikä on nykypäivän keskikesän pidoissa tärkeässä osassa, niin on juhannuskokko. Tai se on varmaan vähän paikallista myös, että missä, mutta ainakin, niin, ainakin niillä alueilla, missä itse on tullut juhannusta vieteltyä, niin kokko on se semmoinen tämän valon ja elämän juhlan sellainen, niin kuin oikeasti kokon ympärille kerännytään ja siinä juhlitaan sitä, sitä elämän tulen lieskumista. Ja sillä lailla mun mielestä tuli on hauska symboli tässä kohtaa, koska tulihan ikään kuin se kun roihua, niin siihen kuuluu myös se surkastuminen ja tuhka. Niin, eikö se juhannuskokko kerro tuon meidän äskeisen pohdiskelun täydellisesti? Eli se roihuaa kirkkaana täynnä valoa se on upea spektaakkeli ja kuitenkin joka juhannuspäivä jäljellä on vain tuhkaa. Juurikin näin. Joka on mahtava maaperä sitten palille uudelle. Kyllä, joo. Ja, ja sehän se siinä justiinsa on, että tavallaan se ö, tulen on pakko palaa tuhkaksi, jotta mm -mm. sitten taas siitä syntyy se uusi kierto. Juuri näin. Mutta mitä tota, ylipäänsä tämä tuli? Mitä se sulle merkitsee? Minkä takia se on justiinsa Juhannus Kokko tulipalaa? No voidaan, niin kuin me ollaan jo monessa aiemmassa jaksossa puhuttu, niin tämä viisausperinteisen syklisen maailmankuvan tiivistelmä on yksinkertaisesti se, että maailma on ikään kuin lepotilassa symbolisesti silloin talvipäivän seisauksen aikaa. Ja tämä meidän maailman kokemus tulee siitä, että se lepotila rikkoutuu ja tulee kaksi vastakkaista voimaa sitten, jotka vuorovaikuttaa. Ja tämän vuorovaikutuksen intensiivisi hetki on just se päinvastainen kohta kuin se lepo. Eli sitten, jos me vuoden kierrossa sanotaan se, niin se on päinvastainen päivämäärä joulu, eli se olisi keskikesä tai juhannus tai millä me sitä halutaankaan kutsua. Sydänkesä on myös semmoinen vanha nimitys sille. Eli kun näiden kahden vastakkaisen voiman vuorovaikutusta näissä perinteissä on kutsuttu tuleksi. Koska tuli, me tiedetään jopa kemian silmissä, tuli on kahden voiman ikään kuin yhtymistä. Ja tämä tuli symboloi nimenomaan keskikesää ja tätä ikään kuin fenomenaalista maailman kokemusta näille perinteille. Ja yleensä tällä tulella on sitten ikään kuin hahmoja, jotka edustaa sitä. Ja niiden hahmojen kohtalo on vähän niin kuin Täsmälleen sama kuin Juhannus Kokon. Eli ne on ikään kuin tämmöisiä tämän maailmallisuuden, valon ja kauneuden symboleita, jotka sitten yleensä aina kuolee. Ja niitä symboleitahan on maailma täynnänsä, mutta joku phoenix, lintu kaikki tietää, että, että se nousee sieltä tuhkasta ja vaikka mitä muuta. Me varmasti aletaan kohta puhumaan, että mikä suomalaisessa perinteessä tähän liittyy. Joo, tässä kun. Puhuit tuosta tulesta justiinsa tällä lailla kahden voiman yhdistymisenä ja ö, kahden voiman välisenä. Ö, mikä tahansa nyt jännite tai leiskunta onkaan siinä sitten, haluu, mitä sanaa haluaa käyttää, niin tulee mieleen nämä juhannustaijat, koska juhannuksen viettoon liittyy paljon tämmöistä lemmen nostatusta ja erilaisia lemmen Ja vähän tuosta, miten kuvailit tuota tulta, niin ei, ei mahda muuta kuin, että ajatukset menee tuonne lemmen suuntaan. No ajatusten sietääkin mennä lemmen suuntaan, koska siinä missä tuli hyvin symboloi kahden vastakkaisen voiman vuorovaikutusta tai mitä nyt haluakaan sanoa, niin nämä kaksi vastakkaista voimaa, nehän on ajat saanut maskuliinisen ja feminiinisen niin kuin, ä, muodon ja kaikki tietää Jing ja Yang Kiinasta tai vastaavaa. Eli ne, todella, ne voimat ajatellaan usein maskuliiniseksi ja feminiiniseksi ja me tiedetään, kun maskuliininen ja feminiininen alkaa ä, vuorovaikuttamaan tietyllä tavalla, niin me kutsutaan sitä lemmeksi ja tämä ikään kuin... Ihmisten välinen lempi. Sehän on iät ja ajat symboloinut, että tulee vaikka mieleen Intiassa Shivan ja shaktin rakastelu, joka on kaunis esitys tästä samasta asiasta. Ja niinpä tullaankin tähän tulen nimeen. Va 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 vaikuttaisi siltä, että muinaissuomalaiset kutsu nimenomaan tätä kahden vastakkaisen voiman välistä jännitystä, joka antaa meille maailmankokemuksen. Lemmeksi tai ehkä pitää sanoa tämä varha, varhainen muoto, Lempo. Niin, viime jaksossahan me puhuttiin Perkeleestä ja mä en muista hiidestäkin ollaan jossain. No kyllä, jaksossa. hiisi mainittiin Joo. samassa jaksossa. Kyllä, niin tämä Lempohan menee vähän samaan kastiin, eli siis nykyäänhän Lempo on pirun tai paholaisen tai joku tämmöinen nimi, nimitys näille. Tai sitten tota, ajatellaan, että se on ollut tämmöinen joku niinku voimasana, jota käytetään niinku kirosanana ja näin. Niin, tota, eli samaan kastiin on Joo. laitettu. Valitettavasti se on meillä mennyt niin, että nämä Itämeren suomalaisen perinteen pyhät symbolit sitten alko tarkoittamaan kristillisellä ajalla pahoja asioita. Eli hiisi, eli suomalainen pyhä lehto, alkoi tarkoittamaan paholaista. Perkele, joka vaikuttaisi olevan Ukko Yliumalan eräs nimi, äh, alkoi myös tarkoittamaan paholaista. Ja Lempo, joka on tämä ikään kuin kahden voiman välinen liitto, sekin alkoi tarkoittamaan paholaista. Eli no ainakin me nähdään tässä selkeä kaava. Joo, no näinpä. Ja sen takia aina jos, jo, jos joku nimi sanotaan, että tämä tarkoittaa paholaista, niin sitten siinä voi hetken viettää tuumaille. että näinkö? <tos> <tos> Mutta toi, sitten jos vähän katellaan tuonne tavallaan näiden piru- ja paholaistulkintojen taakse, niin äh, lemposanan alkuperäähän johdetaan äh, tuleen tai liekkiin. Mm -hmm. Eli kyllä se ja tässä on myös mun, näitä sukulaiskansojen tapoja millä puhua. Joo. Niin on, on että sitten näitä tulkintoja että jonkunlainen tulen jumaluus tai vastaava. Kyllä. Ja semmonen mikä oli mielenkiintoinen, kun tuossa pikaseen vähän kattelin näitä lempoja lempi sanan etymologioita, niin siinä tuli tämä tota viittaus Öö, lemposanan vatjankieliseen vastineeseen, eli lemmus, anteeksi niin meni varmaan pieleen, ja tämän merkitys onkin sitten para tai, tai krattia. Nämähän on tällaisia, ainakin nykyään kerrotaan tarinoita siitä, että para olisi tällainen joku tajottu esine tai sitten joku tällainen pallosalama, joka lähetetään naapuriin varastamaan voita ja maitoa ja tuhoamaan tai turmelemaan lehmät. Ja, mm. ja näin. Ja kratti on, on joku tämmöinen huutava, räkättävä aarteen vartija tai vastaava. Ja näitähän on näitä, liekkiö on yksi kanssa, mitä käytetään just näistä juhannusyönä. Että kun näkyy niitä tämmöisiä, Ee, miksikä niitä virvatulia ja liekkiö hmm. sitten näitä aarteenvartioita ja tällaista tavallaan kansanperinteen tarinapuolta hmm. liittyy tähän. Mitä sä oot näistä mieltä? No kansan keskuudessahan noi on niinku lähtenyt... Niinku tai noin on mennyt läpi mahtavan mielikuvituksen ja, ja sitten saanut vähän hyviä naapurikaunaa mausteeksi päälle ja kaikkea. Näitähän on just lähetetty naapurien kiusaksi yleensä ja, ja sillä lailla, että siellä on niin ihan oma kulttuurinen kerros. Mut mun mielestä toi kaikki on äh, ihan perustellusti jäljitettävässä siihen a asiaan, että jos on joku olento, niin se vähän niin kuin tässä muinaisessa maailmankuvassa tarkoittaa, että siinä palaa joku liekki. Ja siis niinpä nämä monet perinteet puhuukin tästä ihmistä ylläpitävästä elinvoimasta ja tämmöisestä ikään kuin tulisymboliikalla, vaikkapa Veedisen perinteen tapas ja niin edelleen. Ja niinpä jos he on halunnut, halunnut puhua jonkunlaista henkiolennosta ottamatta kantaa siihen, onko semmoisia, vai uskovatko he itsekään siihen, vai mitä tahansa, niin silloinhan me halutaan puhua varmaan tämmöistä pikkuliekeistä, jotka sitten tekee juttuja. Ja sen takia en yhtään ylläty, että kun on puhuttu henkiolennoista, niistä on puhuttu tämän tulisymboliikan kautta. Eli tämä on, mitä mulla tulee tästä mieleen. Mitä mieltä sä itse? Mä oon aika samoilla linjoilla. Ja sitten, siis mun mielestä kanssa just tällaiset, Ä, liekki on mitä oivallisin tapa puhua e, juuri tällaisesta elämästä, elämänvoimasta. Ja, ä, ä, sitten mikä tulee vielä siihen, että on, on tavallaan, mä en nyt ehkä tässä kanssa lähde ottamaan kantaa siitä, että mitä se sitten todellisuudessa on tämä, että lähetetään paranaapuriin <laughs> hakemaan voita ja maitoa, mutta sinänsä niin ä, esimerkiksi nämä Ajatus siitä, että on tällainen ö, näitä e, tuli johdattaa aarteen luo, tai siellähän saattaa sitten olla näissä tarinoissa, että siellä on jotain monstereita sitten, jotka sa saattavat sitten syödä aarteen etsien, mm -hmm. mikä sinänsä sopii ihan juhannuksen viettoon. Mutta toi, kuitenkin ajatus siitä, että se tuli, tuli ikään kuin on myös sitten tällainen symboli, sellaisista no, elämän aarteista ja anneista. Että ikään kuin se tuli on kuitenkin se, joka ruokkii tai jota ruokitaan sitten näillä erilaisilla, kun ajattelet vaikka maitoja voi, niin mikä on enemmän sellainen niin kuin elämän essenssi. Maito on se asia, mikä ylläpitää vauvaa ja se on se aikuisillekin ihan eri muodoissa, sanotaanko, ei ole enää samalla sidoksissa. Mutta mun mielestä se on hyvä symboliikka just sellaisesta niin elämän tulta ruokkivasta aarteesta. Kyllä ja ja se on hauskaa, että monissa mytologioissa nimenomaan ravitaan tätä ihmismäistä olentoa, joka symboloi tätä tulta, ravitaan sitten maitotuotteilla, etenkin voilla. Mm. Eli että tämä ykseydestä syntyvä, monta kertaa kutsuttu Jumalan pojaksi tai jonkun muiseksi tämmöiseksi, ää, se, sitä sitten alussa ravitaan maitotuotteilla ja sitten se kasvaa vanhaksi ja lähestyy tietysti sitä vähän kuolemaansa. No minäs meillä tässä Niemen mytologioissa, niin täältä löytyy myös näitä tyyppejä, jotka sitten retkillään lähestyvät vääjäämätöntä kuolemaansa. Kuka <tum> niin Kukas olisi heistä tunnetuin? No ei liede yllätys kenellekään, että tämän Lemmon äh, suomalainen mytologinen hahmo, joka... Joka edustaa tätä Jumalan poikaa ja tuli tulielementtiä, on tietysti lemminkäinen, joka on tästä lemmosta ihan nimensäkin saanut. Ja tunnetaan äh, vaarallisista retkistä. <kohan> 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 Joo, ja tunnetaan myös siitä, että on äh, tää, tällainen äh, kauneus ja huikentelevaisuus ja hyvin semmoinen elämän yltäkylläisyys. Niin kaikki tämä kuuluu siihen. Kyllä, mei <kohan> meidän Meidän tulityyppi on kyllä sisältää kaikki attribuutit todella hienosti. Eli mitä lemminkäistä tulee mieleen? No tulee ensinnäkin mieleen se, että ainakin mulla, että hänellä on tämmöinen huolehtivainen äiti, voidaan sanoa näin. Hänellä on ailahteleva mieli ja hiukan äkkipikainen, olisiko näin, mutta hän on myös tosi kaunis, oikein kultakutrinen, semmoinen niin komea nuorukainen. Mulle tulee ehkä ihan eka, ekana mieleen tämmöinen kiihkeys. Joo. Ja sitten siihen kiihkeyteen vielä ehkä voisin lisätä, että ihan no varmaan jo tämä lemminkäinen nimi johdattelee ajatuksia sinne ä, lempeen ja lempimiseen ja tällaiseen ä, ikään kuin, niin kuin hyvin voimakkaaseen latautuneisuuteen. Joo, <laughs> kyllä. Joo ja sitten tota, toi lempihän on siis meillä kyllä Suomessakin käytetään nykyään ihan äh, tarkoittamaan itse asiaa, ja, mutta sitten viron kielessä sanat lem, lemmed ja lembed niin tota, tarkoittaa tällaisia kipinöitä ja kipinöimistä, mm. liehumista. Mm. Ja se, se mun mielestä kanssa kuvaa hyvin lemminkäistä. Joo, ehdottomasti. Jälleen kerran ei auta muuta kuin katsoa juhannuskokkoa, niin näkee, miten se lepattaa ja liehuu ja kaikkea muuta. Kyllä. Lemminkäisellähän on monia aktiviteetteja, mistä hänet tunnetaan, mutta mä luulen, että Tänään meidän kannattaa nimenomaan keskittyä tähän keskikesän juhlaan ja siihen, mikä tunnetaan tuolla kansanperinteessä lemminkäisen virtenä. Ja tää onkin melkoinen suo. Tää voi sanoa, että lemminkäisen hahmo on mulla pienyt niinku eniten aikaa saada jotain otetta siihen. Ja siinä hyvin vahvasti ongelmana on se, että tämä lemminkäinen mytologia, se on yksi eniten pirstaloituneita osia Itämeren suomalaisesta runoudesta. Eli siellä on hyvin paljon epäjohdonmukaisuuksia ja semmoisia, että saattaa ihan päädetailit vaihtua, miten sattuu. Ja siitä on ollut vaikea ottaa selkoa, mutta kyllä se lopulta kaivelemalla sitten alkaa hahmottua ja tämä meidän tulisankarin vaiheet sieltä löytyy. Mutta nyt tärkein asia täällä varmasti tätä meidän keskikesän jaksoa ajatellen on päivölänpidot. Tähän päivölänpitoihin kiteytyy koko tämä lemminkäisen virsi ja ja myöskin siihen liittyvät epäselvyydet. Mm. Ja tätä me voitaisiin vähän jutella, että mistä tässä on kyse. Joo, koska ihan ensinnäkin siis tota, jo, jos katselee, niin ihan, ihan siis yksittäisen laulajankin runostossa saattaa vaihtua, että mitkä pidot ne onkaan. Kyllä. Niin, mitä sä sanot, mitkä ne on, mikä se on se päivällä ja miksi juuri päivän pidot otit nyt esiin? No, päivällän pidot varmaan sen takia, että se on kenties se yleisin su suomalaisessa runostossa esiintyvä nimitys näille juhlille, minne lemminkäinen päätyy. Öö, toi päivällä on erikoinen termi, koska sen toisintona tosi monet lauleet käyttää tämmöisiä termejä kuin hiitolla ja pohjolla onko Pohjola tämä pimeyden tyissiä, nyt mukaan muuttunut Päivöläksi vai mistä hommassa on kyse? Ja mä, mulla on oikeastaan tähän kaksi vastausta. Se voi olla, että tämä on vaan, koska kyseessä se on tämmöinen keskikesään liittyvä, niin se on vaan muuttunut Päivölä nimeksi joku se alkuperäinen idea, että se, missä se kuolema tapahtuu siellä Pohjolassa tai sillä on monta nimitystä Hiitola ja niin edelleen. Mutta toinen ajatus on, että koska tavallaan maailma on kukoistuksessa silloin keskikesänä, niin ehkä me kutsutaankin sitä päivöläksi sen takia, vaikka se olisi periaatteessa sama paikka kuin Pohjola, mutta nyt se onkin kukoistuksen pauloissa ja sen takia me päätetään vaan kutsua sitä päivälläksi ja siinä se. Eli mä en oikeastaan osaa ottaa kantaa, onko tämä päivällä vaan myöhäinen väärinkäsitys vai onko se ihan niin looginen esitys, että nyt me puhutaan Pohjolasta länä koska ollaan ikään kuin tässä kahden vastakkaisen voiman lemmen käsillä. Ja mielenkiintoinen juttu on, että jotkut sanoo, että se on päivälän pidot eli Pohjolan häät. Ja mm -hmm. tämä mun mielestä, eli onko se niin, että jos Pohjolassa on häät, eli nämä kaksi vastakkaista voimaa mm. vuorovaikuttaa, niin sitten sitä kutsutaankin päiväläksi. Kenties. Mitä mieltä sä oot? Kenties. Mun täytyy sanoa, että mä en, mä en tähän edes osaa sillä lailla kommentoida, koska on itekään ollut vähän hämmentynyt tämän ö, jutun kanssa. Mun oikeastaan vähän, vähän samoilla linjoilla, että mun Paras veikkaukseni on ollut just se, että sillä miksi kutsutaan, niin halutaan ikään kuin luoda semmoinen statementti, että mistä, mistä tota näkökulmasta asioista puhutaan. Mm. Mutta mä en, mä en todellakaan osaa tähän sanoa sillä lailla. Joo, ja sille on tosi tärkeää ymmärtää, että pohjolla tai päivällä ei ole näille tietäjille mikään paikka, Juuri näin. vaan se on ikään kuin metafyysinen käsite. Kyllä, ja sitten jotenkin mä oon itse mieltänyt sen sillä lailla, että siinä annetaan, annetaan se semmoinen tavallaan, no niin kuin mekin tietyllä lailla, jos me annetaan vaikka, että paikka kokoonnutaan tässä paikassa, niin silloin siinä luodaan kaikille se sellainen niin miljö tai se sellainen mielenmaisema niille Joo. tapahtumille. Täsmälleen Ikään kuin semmoinen niin areena. Eli mä oon ehkä sitä itse ajatellut sillä lailla, ja silloin on ajatellut, että se ei ole niin, se, siis se on hyvin tarkkaa, mitä sanotaan, mm. mutta se ei ikään kuin, se ei vesitä koko hommaa, että jos sä ö, vaihdat siihen, vaan se saattaa tuoda siihen jopa lisämaustetta. Mutta sitten onhan se myös hyvin mahdollista, että se on joku mm. a, aikojen saatossa tapahtunut väärinkäsitys. Mutta just, sillä ei ole sinänsä mitään ei. merkitystä, koska mytologinen tarinankerronta on tarkkaa, mutta ei kirjaimellista. Ja silloin meidän ei tarvitse noihin takertua. Mutta kerrotaan vähän, miten tämmöistä Päivälän kautta Pohjolan, aletaan kutsumaan Päivälän pidot, Pohjolan häät, eikö niin? Sopii. Eli miten tämmöiset Päivälän pidot, eli Pohjolan häät, sitten sai alkunsa? No tässä Runolaulajilla äh, oli montakin eri teoriaa tästä, mutta voidaan sanoa, että Homma lähtee sillä lailla, että näiden pitojen isäntä kautta emäntä, yleisesti ottaen emäntä, päättää ö, kutsua vieraita pitoihin. Ja monta kertaa tämä saattaa lähteä vaikkapa oluen synnystä tai siitä, että pohja pohjaakalla on vaikeuksia saada olut käymään ja sitten se enää, mutta jotenkin luodaan tämmöinen niinku alkutilanne, että on syytä ö, kutsua ihmiset päivällän pitoihin Pohjolan häihin. Ja yleisesti kaikki mahdolliset ihmiset kutsutaan, mutta yksi jää kutsumatta ja se on nimenomaan tämä meidän lemmen symbolihahmo, eli lemminkäinen ei kutsua saa. Joo tämä on mun mielestä aika sellainen mielenkiintoinen asetelma. Miksikäs mm. näin? Miksi ei lemminkäistä kutsuta pitoihin? Mulle tämä kävisi eniten järkeen si sillä lailla, että jos me todella puhutaan Pohjolasta, Pohjola symboloi tätä NS-lepotilaa, niin sinne lepotilaan voidaan kyllä kaikki ottaa, mutta yksin ne ei pääse. Se, kuka ei ole lepotilassa, eli se, joka on lemmen pauloissa, se, jossa liekki palaa, se, jossa kaksi vastakkaista voimaa vuorovaikuttaa. Eli lepotilaan ei voi yksinkertaisesti lähtökohtaisesti tulla se, joka ei ole lepotilassa, eli lemminkäinen. Tämä on niin kuin mun logiikka. Mitä, onko sulla muita tulkintoja? Joo, mulla ei sinänsä ole mitään sellaista suuresti eroavaa tulkintaa tosta. Mm. Mutta on itsekin mieltänyt sen ikään kuin, että ne Pohjolan häät on aika sellainen, niin kuin, miten mä sanoisin, harmoninen häätila. <laughs> et siellä ollaan niin aika lailla, miten mä sanoisin, puhtaasti sulassa sovussa. Mm. Ja sinne ei se sellainen kipinöivä liehuva liekki <laughs> sitten sovi. Aivan. Eli sama asia, mutta. Vähän eri sanoin sanottuna. No, mutta niin se on, että itse meidän tulityyppimme oli eri mieltä. Hän loukkaantuu pahoin siitä, että kutsua ei tullut. Ja, ja sanoo äidille, että minä lähden sinne sitten kuokkimaan, jos ei kerran kutsua tule. Ja kaikki äidit tietää, mitä äiti tähän vastaa. Kyllä, äiti yrittää epätoivoisesti sanoa, että älä nyt lähde, että kolme on surmaa matkallasi, että ei kande mennä. Kyllä, kolme surmaa matkalla ja, ja sitten vain lemminkäinen yleensä utelee, että mitä ne kolme surmaa on, mutta ne vaihtelee sitten runolaulajilla on hirveästi eri versioita tästä, mutta mä voisin sanoa, että kaksi pääteemaa mä voin sieltä kaivaa. Ehkä enemmänkin, jos mietin, mutta tuli liittyy mm. ehdottomasti mm -hmm. näihin surmiin ja myöskin käärmeet. Mm. Eli tämmöiset asiat, mulla on jäänyt mieleen niistä versioista, mitä olen itse lukenut. Joo, kyllä ne mun mielestä just on, on palamista ja käärmeitä ja ehkä jonkunlaisia aitoja esteitä myös ihan tällaisia. Niin kyllä ne... yleensä siellä on se seives, joka on valmiina. Lemminkäisen pään varalla niin sanotusti. Kyllä, juuri näin. Että tällä, tällaisia teemoja niissä. Nehän on hyvin kirjavia kuvauksia. Kyllä. Mutta tota, tällaisia teemoja sieltä varmasti nousee. No, kaikki, jos kaikki äidit ties miten tuohon vastaan, niin kaikki pojat tietää, miten sitten toimitaan. <laughs> eli, eli Lemminkäinen päätti kuitenkin lähteä matkaan ja nämä kolme surmaa sitten hän siinä matkalla... Ja nämä kolme surmaa sitten siinä matkalla hän tulee voittaneeksi. Ja siellä päivällä tai Pohjolan ovella sitten Väinämöinen pääsee sisään. Ja tässä on mielenkiintoista se, että hän pääsee sisään jotenkin niin kuin yllättäen. Siellä ei jostain syystä koirat hauku lemminkäistä. M mitä tämä sulle tarkoittaa, Laura, että koirat hauko, kun lemminkäinen tulee ja hän pääsee sisään ihan niin kuin vartijakoirien ohi. Joo, mun täytyy sanoa, että en ole itse asiassa ihan hirveästi pysähtynyt ton, ton äärelle miettimään. Se on mulle ollut jotenkin niin sillä lailla itsestään selvää ehkä tai jotenkin on oletusarvoisesti ottanut sen, että Pohjolan häät, jos tuossa kuvailin sitä, että se on, on sellainen Harmoninen, harmoninen, kaikki sulavassa sovussa oleva tilanne, niin se, se, tota, se koirien haukuntakin on ikään kuin rauhoittunut. Hmm. Joo. Mäkään on, toi on, hauska, koska mä en ole ikinä oikein miettinyt, miksei ne niin nimenomaan hauku sille lemminkäiselle. on, Toi on ihan järkevä. Mutta se, että siellä on koiria, se on mun mielestä vahvistaa nimenomaan, että meidän tulkintaa oikeilla reiteillä, koska tämä NS metafyysisen pohjoisen pohjalla vartija on aina koira. Tietyllä alueella susi, Pohjois-Amerikassa kojootti, mutta se on aina tämmöinen koiransukuinen otus. Ja ei täysin loogista, että ne on siellä, mutta tosiaan toi voi olla ihan hyvä sun selitys sille, minkä takia ne ei nimenomaan lemminkäistä hauku. No, lemminkäinen pääsee sisään ja vastaanotto on semmoinen, mitä sopiikin kuokka vieraalle. Eli ensinnäkin moititaan, että mikä se on tuommoinen tyyppi, jota ei koiratkaan hauku ja niin edelleen. Ja tarjoilua yleensä saa. Tuopissa on vaan muutama miinus, muun muassa se, että siellä on käärmeitä. Kyllä, joo. Kyinen olut tai matosia sitten kyllä. siinä pääsee maistelemaan. Että. Ja tämähän sitten joissain versioissa koituu sitten kohtaloksi tai sitten ainakin saa sapen kiehumaan. <laughs> <laughs> kyllä, kyllä, kyllä. Ja joissain tämä vanha onkimies Selättää tämän, tämän äh, Tuopin äh, madot <tos> <tos> omalla tavallaan. Siellä on hauskoja tarinoita. Mutta jotain pahaa tässä kohtaa sitten tapahtuu. Yleisesti mm. varmaan yleisimmin vastaan tuleva juttu on, että tämä Pohjolan isäntä tai tämä juhlapaikan isäntä äh, tulee paikalle ja siinä sitten aletaan vertailemaan miekan taitoja. Ja tässä tullaan ehkä siihen kohtaan, mikä on mua eniten mietityttänyt tässä lemminkäisen virressä. Nimittäin suurimmassa osassa versioita lemminkäinen voittaa tämän miekkatappelun. Mm -hmm. Ja lopulta käy sitten sillä lailla, että lemminkäinen joutuu pakenemaan ja hä hä häpeisiin ja Piiloon, ja lopulta saa sitten yleensä surmansa, mutta siitä tulee tämmöinen pakenemisepisodi. Ja tähän on mua aina vähän mietityttänyt, että hetkinen, että minun mytologiassa tässä ei kyllä tämä tulityyppi voisi voittaa. Ei se tulityyppi voi voittaa tätä taistelua. Eli... eli se tuntuu aina jotenkin väärältä, mutta mä oon iloinen, että moni muukin perinteen tutkija on ihmetellyt tätä ja vieläpä pitää paikkansa, että meiltä löytyy näitä versioita, jossa se on lemminkäinen, joka saa surmansa. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä hyvin vahvasti pidän näitä versioita, joissa lemminkäinen saa surmansa, vaikkakin niitä on vähemmän, niin aidompana ja autenttisempana. Joo, mä en tohon en osaa siihen aitouteen kommentoida, mutta jos tässä mitä puhuttiin tuossa alkuun tästä juhannuksesta ja keskikesästä, niin siinä kontekstissa ainakin niin ehdottomasti enemmän yksi yhteen menee nämä versiot, joissa lemminkäinen on se, joka saa sitten surmansa. Hans Fromm on kirjoittanut tässä kirjoituksessaan Lemminkäinen ja Balder, ja, ja, mä voisin lukea siitä pikkuun. Pätkän. Ja tätä pitojen isäntää hän kutsuu nimellä Ukko, koska se on, sitä kutsutaan usein myös Ukoksi. Ja näin kirjoittaa Hans Fromm. Eräissä etupäässä pohjoiskarjalaisissa ja etelävienan karjalaisissa toisinnoissa on voittaja Ukko ja surmansa saa lemminkäinen. Mutta useimmissa ja parhaissa toisinnoissa voittajana on kertomuksen sankari eli lemminkäinen. Tähän mennessä selvitettyjen seikkojen ja johdonmukaisuuteen viitaten kuitenkin uskaltaisin nähdä noissa harvoissa säilyneissä todisteissa jätteitä alkuperäisestä juonesta ja tahtoisin olettaa, että surmattu osapuoli on alkujaan ollut lemminkäinen. Mielestäni on olemassa kaksi mahdollista syytä siihen, että lopputulos on muuttunut päinvastaiseksi. Myyttihahmo muututtua tarusankariksi ei enää ollut luonnollista, että sankari joutui tappiolle avoimessa taistelussa vanhusta vastaan, jossa ei enää voitu nähdä jumalaa. Tai sen jälkeen, kun ei enää ollut tietoa kulttipohjasta eikä myöskään siitä, että samassa kultissa voi vaihdellen esiintyä saman motiivin kaksi erilaista muotoa, pakotti keisolla surmaaminen jättämään lemminkäisen kaksintaistelussa eloon. Hänet oli säästettävä toista kuolemaa varten. <laughs> eli eli tämä on hauska, että tämä Hans From sanoo, että hän on samoilla linjoilla, että mm. se, missä lemminkäinen saa ukolta köni, on itse asiassa se aito mm. versio. Mutta se on hauska huomio, että ehkä tämmöisistä jopa niin kuin mahdollisesti koulukuntasyistäkin mm. lemminkäinen, se on ollut pakko jättää eloon tuolla tuolla pidoissa, mm. jotta hän kuolle kokisi sen surmansa sitten toisella lailla. Ja sinänsä, sinänsä tässä on ihan järki, mm. koska jos me mietitään vaikkapa tätä kesän elinvoimaa, niin eihän se sitä surmaansa vielä keskikesällä lopullisesti saa, eh. että se henki pihisee hyvinkin pitkälle. Eli tämä onkin mielenkiintoista, että vaikuttaa siltä, että jotkut perinteet, on jo halunnut sanoa, että ikään kuin puhua sitä lemminkäisen surmasta siinä keskikesän pidoissa, mutta jotkut haluaa pitkittää sitä sinne, että todella vuosi kääntyy pohjalla. ja mun mielestä tämä on ihan ymmärrettävää. Joo näin. Mä on itse vähän samoilla linjalla, koska mä kanssa pystyn kyllä hyvin olemaan ke niin kuin kelkassa ihan kummassa vaan tavassa esittää asia, koska kumpikin on ihan yhtä totta. Mutta tosiaan se, se tavallaan, että jos me nyt käydään läpi tätä lemminkäisen tarinaa tästä keskikesän näkökulmasta, niin silloin ehkä on hyvä ikään kuin valita se sellainen näkökulma, mistä me tätä. Ja silloin. Sen kanssa harmoniassa mm. on se, että lemminkäinen on se, joka kuolee. Mutta sitten taas, jos halutaan vaikka syksymällä jutustella samasta asiasta, mm. niin voi olla, että sitten on kiva ottaakin niitä pakore pakoretkiä siihen mukaan. Juuri näin. Mites, pitäisikö meidän sitten tota, tuolla tuonelan puolella, niin ihan vaikka lähteä tutkimaan jotain näitä runoja? Joo, mehän voitaisiin peisata lemminkäisen virttä, niin kuin sopivaa on. Kyllä. Mutta kun me nyt tämä ihan kaikille avoin osio paketoidaan, niin minkälaisia terveisiä me halutaan lähettää kaikille tietäjille keskikesän juhlaa varten? Lempikää kovasti! Lempikää kovasti, saunan raikkaina, koivun puhtoisina tanssikaa tulen ympärillä. Kyllä, ja siinä tulen ympärillä samalla kun seuraatte roihuavaa juhannuskokkoa, niin ei se ole huono idea, vaikka hiukan laulaa lemminkäisen virttä ja samalla kun katsotte, miten se kukoistuksensa kautta kuitenkin päätyy kuolemaansa myös se kokku. Kyllä, ja sanoisin myös, että lemminkäisen virren veisauksen ohessa niin voi myös luikauttaa muutaman lemmen nostatusloitsu. Ehdottomasti näin. Ja jos ei tuo lemminkäisin versi ole ihan hallussa, niin voit liittyä podcastin tilaajaksi osoitteessa tietäjä.fi ja silloin pääset tonne meidän ekstra-osioon eli tuonellaan, eli juuri sinne paikkaan, minne se lemminkäinenkin joutui. Me ei muuten puhuttu siitä, mitä, miten lemminkäiselle kävi ja miten hän joutui tuonellaan ja miten se surma itse asiassa meni. Eli nyt tämmöinen pikku tiiseri sinne meidän tuonella osioon. Siellä käy, selviää myös, miten lemminkäiselle kävi tuonelassa.